No, nuoren tai lapsen kanssa voi tehdä ihan mitä vaan. Että sen mä oon huomannut, että aina ei tosiaan kyllä tarvitse tehdä jotain, että riittää, että on vaan. Käydä kävelyllä, syömässä, kirjastossa, leffassa. Riittää, että on vaan ja kuuntelee, että on läsnä. Se on ehkä se tärkeämpi kuin se, että tehdään jotain. No, tukihenkilön rooli varmaan muodostuu sitten siitä, kun sen tuettavan tapaa, että minkälaista tukea tai apua se tavallaan tarvii. Et itse mä oon ajatellut sen niin, että mä en ole kasvattaja enkä mä ole kaveri, vaan mä oon jotain siltä väliltä, että mun tarkoitus on olla niin kuin roolimalli ja semmoinen aikuinen tälle nuorelle. No, tukihenkilön tavallaan mä ajattelin, että se tukee lasta sillä, että se on sen kanssa, antaa sille aikaa, on kiinnostunut sen asioista, kuuntelee, on semmoinen tavallaan vähän utelias, että sillä osoittaa sen, että välittää, että on kiinnostunut sen nuoren asioista, että se riittää. Mä oon vähän niin kuin mukana kulkija, että mä kuljen siinä rinnalla ja kuuntelen, on ehkä vähän enemmän kuin ystävä, että en ole se kaveri, joka lähtee niin hölmöyksiin mukaan ja yllyttää, vaan että mä oon se, joka vähän tönii sinne oikeaan suuntaan ja on siinä kulkee vierellä. Se on ehkä semmoinen hyvä sana. On oikeasti läsnä ja antaa sitä aikaa ja ehkä ohjaa vähän oikeille poluille ja näyttää sitä suuntaa, että kuitenkin tarkoitus on olla semmoinen roolimalli. Niin ehkä se, että mun tehtävä on vähän niin kuin ohjata ja kuunnella, auttaa pohtimaan ehkä murrosian jossain kiemuroissa ja antaa semmoista vertaistukea, että semmoista ajatonta aikaa ja sieltä niitä vastauksia sitten ehkä yhdessä pohtimalla. Tukihenkilönä oleminen on antanut mulle kyllä tosi paljon, että mä koen sen tosi tärkeäksi, että sillä, että sä annat itsestäsi pienen ajan, niin sä voit oikeasti vaikuttaa jonkun lapsen tai nuoren elämään. Että se on ehkä se tärkein ja sitten se, että sä oot oikeasti läsnä ja pystyt tavallaan vaikuttaa ihan olemalla oma itsesi. Se on tärkeää. Aluksi mä kyllä kovasti suunnittelin sitä, että mitä sen tuettavan kanssa voisi tehdä. Että mulla oli tosiaan vihko, mihin mä kirjoitin ylös kaikki, että nyt ensi kerralla voitaisiin tehdä näin ja sitten mennään tonne ja tehdään tätä. Että sitten riitti ihan vaan oikeasti se, että istuttiin alas ja oltiin puistossa, syötiin jäätelöä, niin se olikin se paras juttu, että ei sitä tarvitse suunnitella niin hirveästi niitä näkemisiä ja tapaamisia, että se riittää kun vaan ollaankin välillä. Että tässä kiireellisessä maailmassa sitä menemistä tuntuu olevan, niin välillä se pysähtyminen ja ihmettelemään sitä arkea ja elämää, niin sekin riittää. Laatuaika voi olla kyllä sitä vaan, että istutaan ja ollaan ja jutellaan, koska siinä yleensä ne parhaimmat keskustelut syntyy kuin se, että mennään jonnekin elokuviin, jossa ei jutella ollenkaan, kun katsotaan sitä elokuvaa, niin eipä siinä hirveästi tutustuta siihen toiseen ja saada tietää se elämästä, mutta sitten kun oikeasti pysähdytään vaan, mekin ollaan käyty kirjastosta ja siellä katsottu lempikirjoja tai naurettu hassuille kirjan nimille tai ihan mitä vaan, että tuolta arjesta niitä pomppaa vastaan sitten. Kolme tärkeintä asiaa, mitä mä mietin, niin on just se, että sä oot valmis vähän heittäytymään siihen hommaan, et ole mikään tiukka pipo ja että oot kiinnostunut siitä nuoresta ja sitten tosiaan, että uskallat olla itsekin avoin ja vähän avata sitä omaakin elämää, niin sitten se luottamus syntyy siinä samalla. Mun mielestä se, että hän lähtisi mukaan, niin just se tavallaan tieto siitä, että kyllä se antaa sullekin, että kun sä pääset oikeasti seuraamaan jonkun lapsen ja nuoren elämää ja vähän vaikuttamaan ja niin kuin tavallaan tekemällä niin paljon hyvää jollekin yhdelle ihmiselle, että se on mun mielestä niin arvokasta, että se tieto kun välittyisi, niin ehkä siihen lähtisi helpommin mukaan, että saa vaikuttaa jonkun lapsen tai nuoren elämään. Sen pitäisi olla arvokas, semmoinen asia, minkä takia siihen haluaisi lähteä mukaan. Just tukihenkilötoiminta niin on ihan niin kuin äärettömän tärkeä, hieno juttu, mitä lastensuojelun kautta nämä nuoret voi saada. Että tavallaan puututaan semmoisen niinkin pienen asian, mikä ehkä tuossa arjessa unohtuu, että oikeasti se aika ja läsnä oleva aikuinen niin
omalla tavallaan voi tehdä aika paljon ihmeitä. Että nykyään on aikuisilla kiireitä ja menoja ja töitä ja näin, niin sitten ehkä se pysähtyminen unohtuu sen lapsen ääreen välillä. Se, että siihen on järjestetty tämmöistä, että siihen on vähän niin kuin oma aikuinen rekrytoitu, niin se on aika hieno juttu.